Sitä niittää, mitä kylvää, mutta voimmeko kylvää terveyttä? Kasveja on kautta aikain käytetty terveyden edistämiseksi. Omasta maasta poimittu ainekset salvoihin ja teeksi sekä ruokaan jokapäiväiseksi iloksi. Monien meidän isovanhemmat ovat opettaneet, kuinka ratamonlehden voi laittaa laastariksi ja miten omena päivässä pitää lääkärin loitolla. Onko siis mahdollista löytää hyvinvoinnin lähde omalta pihalta tai saada se kukkimaan ikkunalaudalla? Terve! Tervetuloa. Elina, moikka! Jupiter. Tämä Frantzilan vanha sukutila, mun vanhempani muutti sen kurssikeskukseksi ja yrttitilaksi 81 vuonna. Ja siitä lähtien täällä on opetettu sitä, miten ihminen voi pitää huolta itsestään lähiluonnon kasveilla. Ja tämä on oikeastaan niin kuin kasvien valtakunta ulkoa, mutta myöskin sisällä. Tämä toimii koulutuskeskuksena, missä tehdään kasveista teetä ja rohdoksia ja opitaan fytoterapia kasvilääkinnässä kasveista. Kun kasveissa on niin valtavasti näitä tehoaineita ja sitä vaikutusta meidän hyvään oloon, että jos me vaikka kouluissa voitaisiin vähän niitä opettaakin, että nokkosesta niin sä saat voimia ja kamomillalla sä saat nukuttua ja sian kärsämöllä saadaan ruoansulatuskuntoon ja siis tämmöisiä asioita. Ettei me olla tosiaan niin medikalisoitu, että me tarvitaan joku pilleri, vaan että me voidaan ottaa se kasvi käyttöömme jopa ruokana ja sitä kautta voida hyvin. Mun mielestä se lähtisi ihan pikkunaperoista, että me näytetään niille. Tuossa on tuommoinen kasvi, sä voit ottaa ja käyttää ja maistas miltä se maistuu, mutta älä ota koska se on myrkyllinen. Ettei me erkaannuttaisi luonnosta. Kun menee metsään myöskin, tai puutarhoissa, se ei ole niin, että ajattelee niitä asioita, vaan kokee niitä. Ihminen pysähtyy. Niin, ja arvostaa sitä niin kuin elämää. Nyt me ollaan Frantzilan vanhalla kasvihuoneella. Täällä ennen kasvatettiin kaikki meidän taimet tuonne yrttipelloille, kehäkukat ja nokkoset ja auringonhatut. Nyt ne on siirtynyt tuohon toiseen kasvihuoneeseen, uuteen kasvihuoneeseen. Ja tästä on tullut tämmöinen ihana tuoksujen ja makujen villimaailma. Ja lähinnä kurssilaisilla. Ja tuossa itse asiassa on nuo laventelit, mistä näkee tätä kasvien ihmeellistä tuoksumaailmaa, miten ne muodostaa näitä kaikkia hajuyhdisteitä, mitä sitten aromaterapiassa käytetään rauhoittamaan tai virkistämään ja näin. Ja tosiaan sitten, kun kasvit on tuolla pelloilla saatu kerättyä talteen, kehäkukat ja muut, niin ne viedään vieressä olevaan halliin, kuivureihin ja sieltä ne sitten menee yrttivarastoon. Täällä on meidän kondensaattorikuivurit, missä sitten täällä 4 päivää kuivuu esimerkiksi kehäkukka, meidän kultainen, ja tämän kilohinta melkein onkin kullan kilohinta, että tämmöisenä kuivana kevyenä aineena. Tässä on meidän ihohoitotuotteiden yksi pääraaka-aineesta, superantioksidantti ja karotenoidi ja kaikki pitoisuus siinä. Mutta tosiaan kuivataan 36 asteessa matalassa tällä kondensaattorityylillä, jotta niiden tehoaineet ja aromaattisuus ja lehtivihreä säilyy paremmin. Että matalempi kuivauslämpötila, sen laadukkaampi raaka-aine. Saamme voimaa ympäröivästä luonnosta, mutta miten me voimme auttaa sen kasvua? Niin tietyllä tapaa asiat, mitä me ajatellaan, että me leikataan jotain osaa pois. Sitten se kasvien maailmassa vahvistaakin sitä kasvia ja pidentää juurakkoa. Että tavallaan just se, että voi myöskin niin kuin ottaa, eikä se ole välttämättä se hyväksikäyttää, vaan että se voi olla sitä vastavuoroisuutta. Esimerkiksi tämä
marjan tuoksuheinä heinänä, niin se on kadonnut meillä isosta osasta Pohjois-Amerikkaa, missä sitä varsinkin Pohjois-Amerikan alkuperäiskansat käytti kovasti. Mutta sitten sitä edelleen se niin kukoistaa, viihtyy siellä reservaattien ympärillä. Ja se selitys on se, että sitä kerätään, että se niin vahvistuu sitten, kun sitä kerätään. Tässä on yrtti-iiso. Täältä voi napata tämmöisen. Mä voin antaa sinulle myöskin. Siellä on pörriäisiä. Puska täynnä. Joo, kimalaiset tykkää kanssa. Ei ihme. Se voi tosiaan kukan syödä ja lehdet. Varrenkin voi, jos haluaa, se on vähän kuitupitoinen. Hauska. Mutta maista vaan. Tämmönen lakritsi. Onpa hauska. Se on vähän tämmönen kukkaisempi lakritsin maku. No. Tää on tosiaan mun lapsuuden lempiyrtti. Mä söin näitä paljon. Ja tapahtuikin niin, että kun vanhemmat viljeli tätä myöskin ja istutti taimia, semmosia pikkusia tämmösiä pitkän rivin. Mä tulin heidän takanaan, sit kun he kääntyi katsoon taakse. Jes, rivi on valmis, niin oli kaikki syöty. Mä olin kulkenut heidän takanaan ja syönyt jokaisen taimen, koska nämä on niin hyviä. En ihmettele. Ja näähän on tämmösiä niinku karamelleja. Ikään kuin, että jos tykkää lakritsista, niin tää on tämmönen pikkusen karvanen lakritsi. Joo. Ja tosi hauska. Joo. Mutta siinä meni kyllä hyvä työ sitten uusiksi. Niin, kyllä. Yksi niin kun parhaita asioita on se, että sä voit kasvattaa kasveja. Sä voit tehdä sitä sun pihassa, sä voit tehdä sitä parvekkeella, ikkunalaudalla. Ja se tietynlainen yhteistyö toisen elävän organismin kanssa tekee tosi hyvää tosi monelle ihmiselle. Niin kuin monessa tutkimuksessa puutarhatyöt on niin kuin mielenterveydelle tosi hieno juttu. Mutta mitä sun mielestä olisi ne vaikka 3 kasvia, mitä jokainen voisi jossain kasvattaa? Tämä kuulostaa ehkä hassulta, mutta kyllä sä voit ikkunalaudalla jopa nokkosta viljellä. Sehän jatkuvasti kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Mutta Minkä takia nokkosta? No nokkonen olisi nimenomaan semmoinen puhtikasvi, että jos on väsynyt ja stressaantunut ja aivot on sumussa ja tarvitsisi jotain voimaa, niin sehän nostaa siis aivojen koliiniaineiden toimintaa, hoitaa niveliä ja vie pois virtsahappoja, mitä me saadaan usein liikaa ravinnostamme ja kaikki. Tämä on niinku ihan ekstra juttu. Silloin kun se on aika pieni, niin sehän on hyvin proteiinirikas, valkuaisainerikas. Mitäs se pistely sitten? Niin joo. No sähän voit pistää pienet hanskat käteen ja ottaa sitä. Mutta yksi tapahan on siis tämmöinen, että kun se nokkosessa on nämä piikit, josta sitten tulee tämä muurahaisappo, niin sä otat niin kuin ylhäältä alaspäin, vedät noin ja naps, niin se silloin poltaa. Siitä vaikka tällä yrttiteeksi tai sitten laittaa monella tavalla. Voi kuiva tai myöskin säilöä sillä tavalla, tai mitä meillä tehdään on leikataan ja pistetään suoraan blenderiin tähän nokkoslettuja. Toinen kasvi on siankärsämö, Achillea millefolium. Jo pelkkä tieteellinen nimi kertoo siitä tuhattaituruudesta. Achilleen. Kantapää. Niin tätä tuosta vastustuskyvyn kohdasta, että kyllä. olet voittamaton, kun käytät siankärsämöä. Kyllä. Ja sitten tosiaan näihin erilaisiin ruoansulatusongelmiin. Sitähän voi laittaa vaikka salaattikastikkeeseen, saada siitä makua. Mäkin kun mä teen yrttiteen, mulla on se 20 purkkia pöydällä, mistä mä valitsen aina joka aamu sen oman yrttiteeni. Niin kyllä siellä on se nokkonen ja siellä on siankärsämö. Mikäs 3 siellä sitten on? Tai mitä ihmiset vois kasvattaa? Niinpä. No mä ehkä valittisin jonkun semmoisen maustekasvin, mistä oikein tykkää.
niin että saisi sinne vaikka basilikaa tai mitä vaan. Että maustekasvit on niin tärkeitä myös, jotka elvyttää sitä ruoansulatusta ja sitten ravintoaineiden imeytymistä. Ne ei ole pelkkää makua vaan. Niin. Tässäkin on nyt minttua, että ihan tuoreena voi laittaa vähän semmoiseen 80-asteiseen veteen. Minttukin voisi olla ihan hyvä kasvatettu. Piparminttu. Olisi. Ja varsinkin niille, joilla on vähän migreeniä ja päänsärkyjä ja joka menee vähän liian lujaa. Kyllä se viljely on kanssa terapiaa. On täällä aika hauska kävellä. Jos nyt olisi päivä, voi että kun tää pörisis, kuulkaa. Täällä olisi mehiläisiä ja kimalaisia tää täynnä. Tosi monelle siinä kasvilääkinnän opettelussa ja fytoterapian opettelussa on ollut se oma terveyslähtökohtana. Kyllä. Joo, mä luulen, että kaikki tämmöiset on myös niin kuin henkilökohtaisia valintoja. Että sitten viimeistään siinä, kun tulee joku ongelma, niin sitten ihminen hoksaa, että miten mä voisin tehdä itteni hyväksi. Kun sä ajattelet ittees, niin sulla on ehkä joku fyysinen tai joku muu ongelma. Monet jopa niin kuin on niin väsyneitä ja stressaantuneita, että tarvitsevat ihan uusia eväitä. Ja siitä lähtökohdasta sä lähdet tutkiin ihan vaikka kirjallisuutta, tulla kursseille ja tsekata, että mitä tohon mun ongelmaani mä voisin käyttää. Silloin se on sun henkilökohtainen juttus. Mulla oli nuorena naisena niin krooniset virtsatietulehdukset. Ja sitten kun ruvettiin munuaisia kuvailemaan, mä ajattelin, että nyt saa riittää. Mä rupean itse hoitamaan itteeni ja mä lähdin käyttämään yrttejä. Olin silloin jo tutustunut jonkin verran niihin. Ja sitten myös niin lähdin niin kuin hiljaisuuden meditaation kautta niin kuin rauhoittamaan itteeni. Eli se hiljaisuushan on äärettömän tärkeä hoitava ominaisuus. Ja tiedetään, mitä se tekee jo nykyään, että se hoivaa ihmistä todella syvältä. Ja hiljaisuuteen voi mennä ajattelemaan täällä päivällä esimerkiksi, kuinka ihanaa olisi sä menet makaan tähän näin kehäkukkien keskellä. Ja vaikka ei olisi mitään vaivaa, niin sä pidät itse hyvässä kunnossa. Eli kasvilääkinnänhän peruspilarit on ne, että sä saat kaikki ravintoaineet ja villivihanneksista vielä lisää. Sä saat yrteistä sitä, että ruoansulatus toimisi kunnolla ja sä saat sitä kautta kaikki voimavarat, imeytyminen hyvä, immuniteettia kohotettaisiin, koska kun mieliala laskee, niin immuniteettikin laskee. Ja sitten yksi, mikä on musta kans tärkeä, on tämä kehon puhdistuminen. Ja kun se puhdistuu, niin sitten se keho alkaa korjaa itteensä. Se voi olla ihan tärkeä syy alkaa käyttää yrttejä, vaikka ei olisi mitään vaivoja. Mutta moni tarvii unen tueksi esimerkiksi just kamomillaa. Moni tarvii vatsansa ongelmiin kamomillaa tai kuukautiskrampeihinsa ja niin edelleen. Ruvetaan tutkimaan niitä kasveja, että mitä ne vaikuttaa. Ja mikä on ihanaa on tietenkin se, että sä opit käyttämään niitä, ei vaan yrttiteessä, mutta myös muulla tavalla. Niin kuin esimerkiksi kamomillakin, niin sehän on aivan ihana vaikka jälkiruuissa. Ja näitähän voi sitten vaikka pakastaa ja laittaa talvella kaikkiin koristukseksi salaatteihin ja jälkiruokiin ja leivonnaisiin. Että näiden kautta me saadaan sitä kauneutta ja kukoistusta. Ja onhan nämä nyt sitten terveyden lähtökohtana vähintäänkin aika paljon kauniimpia. Kyllä. Nyt vaan käyttää yrttejä ja nauttii niistä ja otetaan tämä Suomen luonto hyödyksemme. Siellä on paljon annettavaa ja kunnioitetaan tätä luontoa.
Kiitos. Kiitos. Kiitos.